Milloin Juha Jääskä tuli? No liigakoppiin tuli kyllä nuori ja innokas nuori ja innokas, joka ei kyllä tiennyt oikeastaan yhtään mihin on tulossa. Et ei niinku, mulla ei ikinä ollut mitään liigasta tuttuja pelanneita tai muutenkaan niinku, aina vaan ollut tuolla fanijoukoissa ja sit kun pääsi ekaa kertaa koppiin, niin jännitti kyllä ihan helvetisti. Ei niinku, mut siis semmonen ketä unelmoi joskus, että pääsis tohon jengiin ja pääsis tossa jengissä ole iso pelaaja ja voittaa mestaruuden, mikä oli silloin niinku, tuntui aika semmoiselta jopa vähän kaukaiseltakin unelmalta. Mä tulin HIFKiin taisi olla 10-vuotias. Silloin pelasin vielä OKK:ssa ja silloin coachi, HIFKin sen aikana coachi, niin pyysi mua ja mun yhtä frendiä HIFKiin ja siitä se lähti oikeastaan, kun hullu miettii, että Nordicselle siirrytään C-junnuissa, eli alle 16-vuotiaana, niin siitä on 10 vuotta aikaa, ja 10 vuotta tullut oltua tässä hallilla, niin on kyllä sille aika tuttu mesta ja Nordicsessa tuo kyllä himaa, että täällä on niin siisti ollut pelaa ja reenaa, mutta joo, siitä niin kaikki junnujengit läpi ja sitten oli kyllä rehellisesti täytyy sanoa, että ihan urha parhaimpia kausia jopa liigaakin verrattuna, niin mitä sai pelaa viimeiset kaudet kolleissa. Et sä pelaat kumminkin äijien kanssa, kenen kanssa sä oot pelannut 10 vuotta tai 5 vuotta samassa jengissä. Tunnet, että sä oot samassa koulussa niiden kanssa. Ja se huipentuu siihen alle 20 ja kolleihin. Ja meillä oli hirveän hyvä porukka. Aksa Faaleri joukkueenjohtajana ja hyviä coacheja, Gary ja Härski ja Sibe ja Ville oli meillä se yhden kauden kakkoskoachina. Niin viekin silleen jotenkin, nyt sanotaan nämä viimeiset kaudet on ollut kans ihan parhaimpia jengejä, missä on team spiritin kannalta, mutta kyllä aina tuun muistaa ne kaudet, mitä sai pelaa silloin omien frendien ja omaikäisten kundien kanssa, niin ne myös päällimmäisen jopa on mielessä, kun lähtee nyt jatkaa matkaa. Kyllä täältä lähtee äärimmäisen kiitollinen ja silleen. Voi sanoa, että tosi ylpeä, että mä tiedän, että tää oli aluksi kun pääsi liigaan ja pääsit jengiin, niin oot silleen, että olisi ihan siisti päästä vähän enemmän pelaamaan ja sit kun pääsit vähän enemmän pelaamaan, niin olisi ihan siisti olla joskus tuossa kapteenistossa tai olisi olla oikeasti iso liideri tossa ja sit kun oot viime kaudella pääsi vähän enemmän pelaamaan ja alkoi pelikin kulkea, oli silleen, että ei vitsi, että olisi siistiä päästä tästä nyt, että toi NR oikeastaan niin sinne voisi joskus olla jotain saumoja ja sitten kun tähän kauteen lähdettiin, niin oli silleen, että okei, että nyt vedetään sitten viimeinen kausi edareissa hetkeen, että kyllä äärimmäisen kiitollinen ja haluan sanoa sen, että kuin etuoikeutettu ja kuin siistiä, että sä pelaat Suomen ykkösseurassa, Suomen kovimmat fanit, Suomen asiat hoidetaan ihan viimeisen päälle ja saa olla tällaisessa seurassa sellainen, että mä muistan silloin, kun ekaa kertaa näkee, että jollain oli Jääskä-paita päällä, mä olin silleen, että wow, että oikeasti iso respekti, että mikä sun nimi on ja nyt kun silleen, että siikasit tuolla oli monella meikä paitaa päällä, niin on niin siistiä, että voi kutsua tätä mestaa ja tätä seuraa himakset. Äärimmäisen kiitollinen. Faneille ehkä isoin kiitos on se, että te jaksatte olla meidän tukena, että tässä fanit haluu, pelaajat haluu, koko toimisto, koko tämä seura, kaikki ketä kutsuu IFK:ksi omaksi seuraksi, niin haluu, että me joku päivä vielä tässä lähiaikoina nostetaan kannua
Niin faneille iso kiitos, että olette jaksanut olla meidän tukena. Ja se päivä tulee vielä ihan varmasti. Että mä siirryn kanssa tästä nyt faniosastolle ja aion pysyä aina siellä niin kauan kuin sit toivottavasti tuu joskus takas tänne. Ehkä se, että jaksakaa vielä venaa, että kyllä se päivä vielä tulee. Että kyllä. Täällä tehdään niin paljon hommia, täällä on niin hienoja ihmisiä töissä, Office, kaikki pelaajat, huikeat jätkiä. Et mä en niinku, en tiedä niinku, mitä oltaisiin tehty toisin. Tai varmasti moni asia oltaisiin tehty toisin, mutta sillä lailla niinku, tässä on kyllä ihan kaikki kivet, jokainen tässä seurassa, ketä täällä on töissä, ne kääntänyt. Et se ei missään nimessä riitä, että tämä meidän tulos, mutta täällä ollaan kyllä niinku, täällä on ihmiset satalasissa, sen mä voin taata. Ehkä se, mitä mä haluan vielä sanoa, että mä haluan, että tämä seura on niinku, antanut mulle kaikki mahikset, mitä mä oon ikinä niinku, ansainnut myös, mutta niinku, on tehnyt mulla niin kotosaksi ja niin niinku, tukenut tässä mun uran kehityksessä, että ihan niinku, ei olisi voinut parempaa seuraa toivoa. Ja se vielä, että tällainen niinku, tää on iso seura ja täällä halutaan menestyä, mutta silti on niinku, annettu omalle junnulle chanssi. Välillä ehkä jopa vähän enemmänkin chanssiä, mitä olisi ehkä ansainnut. Ja siitä haluan niinku kiittää Tobbaria ja coacheja, että on uskottu ja luotettu, että loppujen lopuksi sä kuitenkin tarvitset sen, että joku suhun uskoo. Että se ei, tossa on paljon muitakin hyviä pelaajia, ketkä ja tähän seuraa on niin kova kilpailu päästä pelaamaan noista peliajoista, että haluan sen sanoa, että iso kiitos siitä, että mä oon saanut itse kasvaa ja kehittyä täällä. Ja mä en ole kuitenkaan mikään superjunnu, ketä tässä pelaisi muutaman vuoden ja jatkaisi matkaa anyway. Että mä oon kyllä. Ja siitä tosi ylpeä, että on myös pystynyt ehkä jonkunnäköisen kiitoksenkin antaa tälle seuralle, että pystynyt kehittämään itsestäni nyt seuraavalle tasolle pelaajan. Siitä haluan sanoa ison kiitoksen.